perään. Ja nehän ajoi ihan hurjapäinä. Vaikka niin mekin. Mitä? Niin mekin. Totta kai. Nyt vedetään kuule vyöt kiinni ja lähdetään vetää kuin kankkuset. Kele. Lähetään me nyt niinku 5 sekunnin päästä. Lähetään. Are you ready, ready? Maybe. 151. Vasen nopea. Heti oikein nopea. Lopussa yli. 51 vasemmalle. Vasen eri. Heti oikein M lyhyt. 5. Vasen eri kirraa lopussa yli. 3. Vasen M. Sumppu kapea. Heti oikein eri. 101. Vasen eri kapea. Heti oikein loiva 2. Vasen loiva lyhyt 6. Nyppy vasen M 6. Vasen täys yli 4. Oikein nopea. Ja vasen eri alussa yli 81. Oikea eri lyhyt 151. Pikkunyppy oikea loiva lyhyt 202. Vasen eri lyhyt 7, oikea 600. Pikkunyppy oikea helppo 6, pikkunyppy 4, pikkunyppy 2, vasen eri 5. Oikea M 121. Vasen miinus risteys 3. Oikea luiva 300. Nyppy pienelle ja oikea eri kapea ja vasen nopea 5. Oikea nopea ja vasen helppo. Ja oikea loiva pitkä lopussa yli 2. Vasen K pitkä aukee, heti lyhyt oikea ja vasen helppo lyhyt 5. Vasen nopea lyhyt 81. Vasen eri ja oikea loiva lopussa yli 2. Vasen eri pitkä aukee ja kirraa. Ja oikea M lopussa yli 4. Oikea nopea. Ja vasen eri 41. Pikkunyppy 2 alas, vasen miinus. Ja oikea eri yli 2. Vasen eri 2. Oikea nopea lyhyt 3. Oikea eri ja vasen K3. Vasen nopea ja oikea loiva 2. Nyppy 2 oikea miinus. Nyppy 2 oikea miinus ja vasen loiva 4. Oikea plus 101. Pikkunyppy ja vasen M kirraa nopea 2. Oikea kirraa vähän. Oikea K kirraa vähän 5. Vasen eri lopussa yli 3. Pitkä nyppy 3. Vasen M yli 2. Oikea miinus. Ja vasen M pirun pitkä yli 3. 5. Vasen plus lyhyt lopussa yli 182. Vasen plus lyhyt 3.
Vasen loiva alussa yli 5. Pikkunyppy oikea K piruun pitkä lopussa yli ja vasen helppo lopussa yli 2. Oikea M lyhyt 3. Pikkunyppy 3 alas. Vasen nopea lyhyt 2. Alas oikea nopea 71. Vasen helppo pirun pitkä yli 2. 2. Oikea nopea pitkä tilaa 2. Lyhyt 5. Pikkunyppy vasen eri 2. Oikea plus pitkä kirraa 2. Vasen M yli. Ja oikea helppo 101. Vasen M jatkuu 8. Vasen eri 5. Nyppy. Ja oikea eri pidä 2. Vasen K. Ja oikea nopea lyhyt 2. Vasen nopea risteys terävä 5. Nyppy 3 oikea helppo 100. Pirun pitkä nyppy oikea eri 5. Vasen helppo 4. Oikea M41. Vasen plus 5. Nyppy 200. Anna vaan. Kyllä se siellä pysyy. Nyppy 200. Oikea K lyhyt 120. Vasen M lopussa yli 3. Vasen M4. Oikea nopea maali 5. Vasen eri. Noniin. Nythän tultiin ja vähän niin kuin oikeesti kovempaa. Niin, paikoitellen. Selkeästi, joo. Rohkeammin.